kauden ensimmäinen. Ja siellä on nyt sitten No siellä ollaan nyt sitten riehakkaissa tunnelmissa. Tyytyväisiä ja kohta sinne ryntää myöskin Keken manageri Ortvin Podle. Ja Vonne tietysti Kyllä. tulee morsiamena paikalle sinne. Ja siellä on sitten muidenkin tallin väkeä, ystäviä, tuttavia. Tulee pikkuhiljaa morjestamaan ja onnittelemaan. Tästä ne riehakkaat juhlat sitten käynnistyvät, jotka huipentuvat tuonne palkintokorokkeelle, jossa Suomen lippua liehutetaan. Toivottavasti saamme palkintokorokkeen juhlallisuudet ja nehän tulevat siitä kuin tilauksesta. Ja siellä on myöskin Vonne Keken paita päällä. Michele Alboreto heiluttelee tässä näin. Ja siellä on Eddie Shiever, siellä on Keke Roosberg. Näin tämä kausi on saatu komeaan päätökseensä. Michele Alboreton voittaessa. John Watson punaisessa haalarissa on kilpailussa toisena. Eddie Shiever, jenkkikuljettajana, on siellä kolmantena. Oho, siellähän on pikkuisen jo, jalka heilahtaa myöskin Kekellä. Eikä mikään ihme, kyllä siellä tämä kilpailu on vaatinut veronsa aivan kaikella mahdollisella tavalla. Väsyneitä miehiä. Ja tuommoinen liikkuva lava, minkä päällä he seisovat. No ei mikään ihme, kun siinä painaa jarruun, niin lähtee kaikki lavalla seisovat ihmiset heiluu sinne sun tänne. Tässä ollaan todellakin liikkuvan kuorma-auton lavalla ja tullaan nyt sitten pääkatsomon eteen, missä nämä juhlallisuudet viritellään korkeimpaan mahdolliseen riehaansa. Ensin tietysti juhlitaan tämän kilpailun voittajaa, Michele Alboretoa, ja sieltä tulevat sitten roomalaisiin haarniskoihin pukeutuneet aikamme suuret tähdet. Diana Ross tulee myöskin lavalle juhlistamaan tätä hienoa tilannetta. Näin, Keke Roosberg, maailmanmestari. Noin. Keke vetää siellä viikset suoriksi kyllä. Ja puhaltaa todella rankan kilpailun jälkeen. Se oli vähän vähemmän organisoitua toimintaa siihen aikaan, nuo Niin palkintojuhlallisuudet, kuin mitä ne on olleet sittemmin. Ja sitten Palisin tyyliin. Seppele päähän. Päähän oikein komeat tällaiset kilpailun 3 parhaimmalle. Ottavatko muut vai tyydytäänkö sitten tähän rengasmerkin lippikseen? Raikuvien aplodien saattamana kilpailun 3 parasta palkitaan. Keke tulee vähäksi aikaa istumaan tuohon palkintokorokkeelle ja vinkkaa Vonnelle, että tänne näin mukaan. Annetaan näiden muiden ensin saada palkinnot ja sitten tulee Keken vuoro. Hän saa kultaisen kellon ensimmäisenä palkintona maailmanmestarille. Joo. Näin. Kultakello käteen ja silleen. Hyvä Keke! Loistavat tuuletukset. Vuoden 1982 maailmanmestari. Tästä käynnistyy suomalaisen autourheilun suuri hurmio. Loistavaa työtä. Tämä päivä piirtyi ehdottomasti historiaan. Suurena suomalaisen autourheiluhistorian päivänä Keke ottaa maailmanmestaruuden. Kauden aikana 1 voitto, 1 paalupaikka. Ei yhtään kilpailun nopeinta kierrosta, mutta silti hän on juhlituin sankari tämän kauden päätteeksi maailmanmestarina. Diana Ross siellä. Ja sitten vähän näytetään vielä ilmakuvaa. Siellä monien joukossa oli paljon tuttuja suomalaisia. Alboreto kilpailun voittajana. Keke osaa antaa arvoa myöskin Alboreton hienolle taistelulle. Uran ensimmäinen voitto. Ja Tyrrell-tallin ensimmäinen voitto tällä kaudella. Eddie Shiever on tuolla taustalla aivan poikki. Ei oikein tahdo löytyä minkäänlaista ilon virnettä.
Ja kuitenkin hyvä kilpailu Ediltäkin. Aivan. Kolmantena miehenä maalissa. Eikä tuo John Watsoninkaan ilme nyt ollut kovin iloinen, mutta se johtuu siitä, että niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Keke vei maailmanmestaruuden. Näin me kiitämme teitä seurasta tämän loistavan liki 2-tuntisen näytelmän päätteeksi. Suomalaiskuljettaja Keke Roosberg on palkittu maailmanmestarina 1982 Formula 1 maailmanmestarina. Kiitoksia teille seurasta, kiitoksia Erkki Mustakari. Näin tämä kilpailu on nähty ja se piirtyy jälleen hienona muistona meidän kaikkien mieliin. Tästä todella käynnistyi suomalainen autourheiluhistoria suuriin kirjaimin formularadoilla. Näkemiin ja kuulemiin.